tuulilasin koeajossa Alfa Romeo Tonale, nyt pitkään odotettuna lataushybridiversiona. Hienon näköinen auto, mutta mitä pinnan alta löytyy? Tavaratila, se ei ole suuren suuri. 385 litraa luvataan ja siitäkin varmaan suuri osa täällä välipohjalla olevassa poterossa. Takapenkit, ne on vähän ahtaat. Reunapaikalla tässä niin aikuisempaa ainakin ottaa kiinni tähän katon kehykseen ja ei noissa polvitiloissakaan kyllä hurraamista juuri ole. Kun kyseessä on kuitenkin yli 4,5 metriä pitkä auto, niin ihmeen ahdasta on saatu aikaa, mutta toisaalta täällä etupenkillä sitten täällä on oikein hyvätkin oltavat. Ohjaamo ilmeessä on hyvinkin sellaista alfamaista tyylikkyyttä ja kaikin puolin ihan moderni ja toimiva tämä kojelauta. Ajotiloja pääsee kätevästi säätää tästä tämmöistä kunnon väännettävästä namiskuukkelista. Ja kun ajoasennostakin sitten saa oikeakin mallikkaan, niin ei muuta kuin tien päälle vaan. Alfa Romeon semmoisena filosofiana on se, että jollain tavalla pitäisi hurmata, tehdä vaikutus ajettavuudella, mutta kyllä nämä Tonale nyt suhteen niin tuntumat on vähän jollain tavalla niin kuin kaksijakoiset kyllä, että sellaista erikoista epämääräisyyttä tässä niin kuin alustassa on. Ohjaus on todella nopea ja herkän oloinen ja tuntuma tiehen, niin ei se nyt mitenkään loistelias ainakaan ole. Vaan kyllähän tällä tietysti kaupungissa ihan ok sompailee. Mitään erityisen maistuvaa ei siis kuitenkaan tosiaankaan ole tarjolla. Ajotila, jos vaihtaa D eli dynamic-asennolle, niin tämä voimalinja vähän terävöityy ja iskaritkin samalla jäykistyy. Mutta joo, vähän semmoinen hepposa ja ehkä jopa keskeneräisen oloinen on tämä tämmöinen yleisvaikutelma. Onhan se tietysti selvää, että kun tämän auton perusmoottori on vaan 1,3 litranen, toki turboa ahdettu, mutta kuitenkin, ja vaikka sähköä on sitten myös mukana ja sen myötä päästään 280 hevosvoimaa, niin ei sitä jerkkua kuitenkaan ihan hirveän ylenpalttisesti ole, kun lähes 2 tonnia painavasta ja 4-vetosta autosta puhutaan. Ajoakkuu tässä on 15 kilowattitunnin verran ja sähköllä pääsee aikuisten oikeasti siinä varmaan 50 kilometrin molemmin puolin. No joo, 57 000 euro hintaiseksi lataushybridiksi, niin kyllähän Tonalle paikkansa täyttää, mutta joku tässä nyt on, että tämä ei jollain tavalla tunnu sellaiselta aidolta oikealta alfalta.